kaikki äsken, koska ihan kunnolla tuli välähteli koko ajan, niin nyt mä kuvaan, että jos rupeaa yritämään. Ja äsken saattoi ihan kunnolla vielä sataa. Mä en äsken ajatellut, että olisi jyrähtynyt, kun mä just puhuin ja sit jyrähti. Se vaan tuli, kun mä puhuin. Tuolta näyttää meidän tramppa, meidän mattot. Tossa on meidän uima-allas, mitä ei ole vielä kasattu. Tossa se hukkaa. Tossa on ne putket, mihin pistetään se suoraan. Mä en olisi ajatellut, että olisi kostanut näin kova ja nyt tätä ihan kaatamalla. Taas. Mä en malta ootti, jos välähtää. Sillä että tekin näette. Ja mä menen tänä viikon sunnuntaina mun mielestä Hollolaan. Ja on siellä viikon. Välähtikö tästä? Mä en oo varma. Mä en ite kattonut, mut ihan kois. No ei tainnut välähtää. Tai sit se on niin kaukainen. Äsken välähti mun mielestä täällä. Täällä päin. Joo, olin oikeassa. Se tulee tosta pieni ylös, sit se tohon ja sit se kiertää näin ja näin. Tuolta just välähti äsken. Uish! Ja tuolla kerran välähti. Nyt tää taisi loppuu. Varmaan tulee nyt vikat jyrähykset. Niin, että tuolta ei kaatunut puita. Vielä. Tässä on 2 koivua tossa. Tossa on 1 koivu tuolla. Tossa on ehkä 1, ainakin näyttää vähän siltä. En mä näe tästä enempää koivuja. Ja kun tossa sen vieressä on 1. Mä en taida nyt nähdä enempää koivuja. Näytinkö mä tuon? Tossakin on toi. Mä en ole varma, että onko mä näyttänyt sitä. Mut jos ei jyrähä niinku minuuttiin, niin sit mä lopetan tän. En ihan vielä lopetakaan. Mulla oli just silleen, hei, moikka kaikki. Sitten kun jos Hollos rupeaa ukkassa, niin mä kuvaan teille tans. Kautta Lahdessa.
Jos ei jyrähä minuuttiin, niin mä lopetan. Vastasin S-kummille. Just kerkes jyristä. Mut mä rupean sitten kuvaamaan, jos tulee niinku kunnon jyrinä eteen.